Nyt saatiin moottori imusarja paikalleen ja tuossa on muutenkin vähän apulaitteita nyt kasailtu siihen valmiiksi koekäyttöä varten. Tulpajohdon kiinni tosiaan, pakosarjat, laturi, vesipumppu, hihnat, mitä tarvii. Sitten vielä tässä lopuksi laitetaan moottoriin noin kaasuttimet paikalleen. Mä oon ne kaasarit käynyt tuossa aikaisemmin läpi, käyttänyt auki ne, vaihtanut tiivisteet, tsekannut, että kaikki on siellä ok. Mä laitoin samalla niihin päätykaasareihin Promaxin semmoiset suutinlevyt, että sinne päätykaasareihin saa vaihdettua myös ihan normaalit Hollen sitten suuttimet, mitkä tarvii laittaa. Ja toi lähinnä helpottaa sitä säätämistä dynossa sitten tulevaisuudessa ja sitten kun se moottori saadaan ajoon, niin pystyy niillä katsoa myös niiden päätykaasareiden seokset kohdalleen. Osana tämän moottorin rakennusprojektia niin me myös mallinnetaan se laskennallisesti tällaisella Engine Analyzer Plus-ohjelmalla. Ja ideana koko laskennallisessa mallinnuksessa on se, että nähdään, että siellä ei ole mitään ihan keskenään ristiriidassa olevaa tai päätöntä ratkaisua. Tämä ohjelma laskee nokan ajoitukseen liittyviä asioita, perustunnuslukuja moottorista, kuten puristussuhteita, staattista ja dynaamista ja niin poispäin. Käydään pintapuolisesti nopeasti läpi, että mitä tämä laskenta on sisältänyt ja sitten katsotaan, millaista tehoa tämä ennustaa meidän koneelle. Sellaisen nyt voisi tässä kohtaa sanoa, että yleensä nämä laskelmat, mitä tämä ohjelma tekee, niin on noin 5% yläkantissa, eli vähän optimistinen tulos. Mutta otetaan se huomioon tuossa sitten, kun katsotaan tuloksia tarkemmin. Eli tuossa on perustiedot porauksesta ja iskusta. Eli poraus meillä on 4,36 tuumaa, eli ollaan 0,040 tuumaa ylikoossa. Ja isku on Moparin RP-isolohkon vakio 3,75 tuumaa. Tästä lopputuloksena on ihan pikkusen vajaa 448 kuutiotuuman iskutilavuus. Kansista perustiedot, 1 venttiili imupuolella, 1 venttiili pakopuolella, 2,14 tuumaa imuventtiili ja 1,81 pakoventtiili. Tuo chamber volumeissa, eli missä on se kannen tilavuus, palotilan tilavuus, niin siinä on myös mukana männästä, kansitiivisteestä näin päin pois tuleva tilavuus. Eli sen takia se on ton verran iso. Kannethan on selvästi pienemmät, pelkkä kannen palotila siis. Mutta näillä arvoilla laskettuna niin päästään tuollaiseen hieman vajaaseen 9,8 puristussuhteeseen. Eli ihan sitä mitä olettaa saattaakin, ei mitään erikoista. Suhteellisen matalapuristeinen moottori vielä, että olisi varaa vähän kiristääkin halutessaan. Imusarja on mallinnettu tällaisen dual planeina, koska sixpackihän on dual plane eli kaksitasoinen imusarja. Tää ei ymmärrä sitä sixpackia suoraan tää ohjelma, joten tää on nyt mallinnettu yhdellä 1120 CFM kaasuttimella. Tää on tietoisesti vähän pienempi kuin mitä sixpacki paperillaan, eli sixpackihan on paperilla 1350, mutta tää ohjelma
arvioi sen kaasarin myös vähän aina yläkanttiin, niin tuossa on pikkusen kuristettu sitä sen takia. Sitten meillä on pakopuolella tehtaan valusarjat ja 2 kertaa 2,5 tuuman putkisto. Nokka-akselina meillä on Lunatin 702 hydraulinen toi laahurinokka. Käydään vähän tarkemmin läpi näitä. Eli shortblockista löytyy alakerran tietoja. Täällä ei sinänsä mitään erikoista. Täällä on samat poraus- ja iskutiedot, mitä äsken oli. Sylinterien lukumäärä, veivin pituus, sitten vähän lisätietoa noista apulaitteista sun muista. Männän tosta muotoilusta ja näin poispäin. Kansina mä käytin tässä pohjana Edelbrocken Performer RPM:iä. Ne on aika lähellä noita anapeja. Ja kansien virtaukset on otettu virtautetuista RPM-kansista, eli ne vastaa hyvin lähellä toivottavasti totuutta. Sitten imukanavan pituudet on ihan mitattu kansista, samaten kuin tilavuudet on laskettu ja poikkipinta-alat. Imusarja tosiaan, niin kuin sanoin, niin tää on 2-tasoinen imusarja, jossa on käytetty yhtä 1120 CFM virtaavaa kaasutinta. Samalla lailla täällä on imukanavan poikkipinta-alat ja pituudet on ihan mitattu noista tai tuosta meillä käytössä olleesta sixpack imusarjasta. Pakosarjojen pakoputkiston puolella ei ole mitään kovin erikoista, eli kuten äsken sanoin, niin tehtaan valusarjat ja 2 kertaa 2,5 tuuman putkisto. Nokka-akselina meillä on toi Lunatin 702 ja nämä tiedot on otettu ihan siitä. Eli täällä on profiili on aggressiivinen hydraulinen flätti, eli laahurinokka. Ja tämä niin kuin perusperiaate on työntötangot ja keinuvivut. Täällä on erilaisia vaihtoehtoja. Yllättäen tämän tyyppisessä koneessa ei ole variable valve timingia eli VVT-systeemeitä. Ja sitten täällä on tosiaan nokkakortilta otettu tiedot. Ja 1.5 vipusuhteella meillä on vipat tässä kyseisessä koneessa. Ja sitten täällä on meidän running conditions, eli missä tilanteessa mitä ajetaan. 170 Fahrenheitia, 93 oktaavinen jenkkioktaaneja ja air fuel ration suunnilleen, eli toi seossuhde 12,5. Tää jenkkien 93, niin se vastaa meidän 98. Ja mallinnus lähtee 2800 kierroksesta, mennään 200 kierroksen nostoilla 18 pykälää. Eli 6200 kierrokseen asti se laskee. Sitten päästään tähän itse laskentaan, eli katsotaan mitä moottori laskennallisesti tuottaa. Tuolta saadaan lukuja. Niin kuin äsken tuossa sanoin, niin tämä laskee myös dynaamista puristusta ja teoreettista puristuspainetta. Ja dynaaminen puristus on ihan kiva, 753. Se on vielä hyvinkin turvallisella puolella, mutta on ihan järkevä luku. Ja täältä kun lähdetään kattoon, toinen rivi ylhäältä on hevosvoimat ja ylimpäisenä on vääntö, niin huipputeho meillä tulee tämän mukaan tuolla. Ja se on jopa 480 heppaa. Tai anteeksi 488, eli lähemmäs 490. Huippuvääntö tulee, nämä on feedlipsejä kun jenkkiohjelma käytössä. Se tulee tuolla sitten 544, 3800. Eli siinä on se 1400 kierrosta välissä, mikä on, mitä voidaan pitää hyvinkin tyypillisenä. Mä sanoisin, että toi niin kuin huipputeho, jos puhutaan hevosvoimista, niin 10% tosta olisi se noin 50 heppaa. 450 heppaa on varmaan se, mitä penkissä saadaan, riippuen kuinka ylös toi kone nyt sitten siinä tilanteessa ihan oikeasti vetää. Mutta uskoisin, että 450 heppaa, vähän yli, vähän alle on varmaan se lopullinen totuus. Jep. Muuten täällä on niinku asiat on suhteellisen kunnossa.
että pikkusen varoittaa sytytysennakosta tuolla matalammilla kierroksilla ja maksimiennakot 34-35, mitä tää laskennallisesti ennustaa. Joo, eli tästä saadaan tosiaan vielä käyrät. Todella nätin tasaisen näköiset. Ja teho tosiaan oli siellä 5400 ennustaa sitä 400, vähän vajalta 490 heppaa. Pikkusen kun pudotetaan, niin tonne 4500 hepan paikkeille uskoisin, että on lopputulos. Ja sitten tuolta maksimivääntö oli se 540 feetlipsiä, eli reilu 700 newtonia. Katsotaan mitä penkistä sitten tulee.